Joo, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan Karri PvP:n kanssa vähän Minecraftia Mineblocksissa ja mapissa Shattered Kingdom kitillä Knight. Mitäköhän tästäkin tulee? Saa nähdä. Oho. Voitto. No se voi olla. Hei tota, haluatko sä tämmöset bootsit, ei kun housut, sulla on näköjään... Mulla on Iron Host ja... Ei kun Iron Chain Boots. Niin ja Chain. Joo. Joo. Ei voi sitten yhtä tukkosempi olla. No joo. Siellä on vähän pientä taustaääniä. Taustaääntä Karrilla, mutta minkäs teet? Koska Karrilla on kavereita. Ei oo kavereita. Karrilla ei oo kavereita. Mä oon viisin. Miks mä näin ilkeä? En tiedä. Mutta tota... Joo, tervetuloa uuden videon. Pari, varossa Karri selkä. Mä saisin kivimiaka. MP siitä. Ei MP, okei. Mul piippaa joku tuolla taustalla. Hyvin häiritsevää, koska se piippas. Siellä tossa talossa muuten Karri on sitten tota... Kypä. Joo. Noni, nyt sä tulit takas. Hei, haluatko sä chestplate? Joo, haluu. Ota tosta. Nyt lähti häiriköt pois huoneesta. Tyytyväinen. Huusi ihan täysillä tossa... Hei, siinä on kivimiekka tossa chestissä myös. Joo, mä voin. Itse meillä on hyvät armorit jo. Niin jo. Tää on OP-paikka tää. Niin on. Mennään sitten tota jonnekin muualle täältä ja katsotaan, että jos me saadaan jotain pisteltyä. Täällä on joku ihminen. Joo. Vähän siistiä, kun sä autat mua laittaa Optifinein just äsken. Mm. Se on aika nice. Täällä on kaksi ihmistä. Toisella on Iron Kava ja toiselle. Wait. Ai niin mä unohdin, että mulla on Knight, niin mä voin Knight anna ja sitten kuolee. Nice. Etsillä nice. Levis. Sait sen kypärän varmaan. Joo varmaan. Kato. Joo. Sait. Se on sulle vörtimpi ottaa se, niin... Mä pidän nää huusta. Paljon sulla armor palkki, mulla puuttuu 3,5. Mullakin. Meillä on samat. Jos nyt ei tulis mun huoneeseen kauheesta häiriötä. No niin vittu, terve. No niin. Häiriöt. Nice. Arvo mitä? Mä sain keksitaikinaa. Tai piparitaikinaa. Se on aivan vitu hyvä. Piparitaikina. Eikö se nyt tarkoitus niinku paistaa ensiastas? Se voisi olla, mutta... Sillähän ne kaikki tekee. Ei, mut siis tota... Kun menee... Sitä ei niinku vähän ylimääräistä aina. Ja sit meillä niinku vaan annetaan sit se vähän sillä nampusyö. Mä syyään yleensä siinä vaiheessa, kun me ollaan leipomassa niitä muuten vaan. No noi on leipomassa niitä muuten vaan, mut. No niin, mutta ylimääräsi. Ei ollut ylimääräsi silloin, kun mä syy. Hei, mun pitäis mennä enchanttaa. Mennä enchanttaa. Se on ihan hyvä idea, Karrisetä. Mä häiritsen, kun mun sukas on semmonen ihan penreikä, niin mä joudun ole silleen, että mun jalat on mun penkillä, koska mä en voi koskea maahan, koska mulla on sukasreikä. Varo, ettei mörkö tuu. Tässä tulee pienen rallu. Sulla mulla on tracker. Mölli. 36 senttiä. 36 senttiä? Mihin suuntaan? Tonne päin. Ei, kun piti saada 36 blokkia. Missä toi, missä tyyppi on? Se on tuolla sisällä vissiin täällä talossa. Oi! Juokse! Mä tapasin. Mä autan sut pois sit. Oli vaan koppivipis. Hei mä sain kaksi aernia. Nois, mulla on potski. Mulla on tikkoja. No sit mä otan tämän potskin takas. Knight, mitä? Knight avenge me. Miten? Hei missä on se supli muuten? Ei mitään hajo. Sulhan se render distance oli. Joo, mulla on. Mä nostan seiskalle, katota. Nice. Joo, mä löysin. Se on tuolla tota... talolla. Joo. Supli mä en ehtinyt enchanttaa sitä, mutta supli-lagit. Supli-lagit. Mulla on 15 FPS, mulla on 11 FPS. No niin, nyt se nousee. Mulla on 80. Nyt sä et kuvaa. Sulla ei kyllä varmaan droppaisi FPS, vaikka sä kuvaisit mut. Ei niin. Mulla on ainakaan 60 alemmaks. Mulla on niin huono prossu, että se ei oikein kestä. Ja sit kun... Näytöohjaaja olisi ihan mä jittara. Mäkin... Vitsi, mitkä alakombot. Kyllä. Mä sain kaksi timonttia. Mulla on kaksi timonttia. No niin, ja mulla on Iron Maker.
Nyt äkkiä mä... Ei vitsi, mä jäin jumiin tänne, mä pääsen ehkä pois. Mulla ei oo keppejä muuta. Mulla on. Nice. Nyt heitä. Mut hei, mä itterasin. MP. Nice. Nyt se oli muuten vaikeeta. En itterä videoilla, koska FPS. Se oikeasti on todella vaikeeta. Kato kuinka epävakaata on. Joo. Ja sit kun mä painan zoomia pohjassa, niin se on tälleen. Ei mitään ongelmaa. Tuolla on tyyppi. Mä en mennä ensin tosta. Se on vörsin. True that. Ei paha ainakaan kuolla sit. Enemy! Is anyone nearby? Mä kerroin tuolle, missä me ollaan. Mut me ei oikeesti olla siellä. Jikku peukku. But mid is dangerous. Nois, sarppi. Mä joudun käyttää 3 leveliä, että mä sain sharpnessi. I shall hide my royal sire. Donut Queen. Hei, toi, kenet sä tapoit tuolla talossa, niin sen tiimiläinen on täällä. Okei. Okay. Joo, 83 pukkia. Mä en tiedä, miksi mä träkkäsin. Älä träkkäile. Mulla on yksi käyttökerta enää tässä, niin mä käytän. Tossa se menee tän. Käänny, tuu toiset puolta. Okei. Okay. Ei tarvi. Tosi huono. No mä en nyt kiersi. Se voi voi. No, ois. Joo, se oli... Se oli knightia yksi hitti. Ei, selkä! Ei, mä kuolen! Ai! 1 HP! Mutta otta. Mulla on 5 HP. Mä vähän missasin noit hittejä, kun mä rupesin jittää. Ei kun tota knaittaa. Se vaan tuli mun selkääs, mä... Juokse! Kuolin paljon. Ei, karri, ei! Tää on niin ärsyttävä, kun kuolee aina. Nice. Yes! Noniin. Sä voit... onneksi sä et kuvannu, niin... Sulle ei sille oo hätää. Mut ois on se varmaan ollut kiva pelata. No ois ollut kiva pelata. Miksköhän se ei muuten ottanut sitä sun Iron Miakkaa? Ehkä sillä oli Invidian täynnä tai tommo. Haluat DM. Mulla on joku keukku syöpä tyyliin, kun... Ei kannata tupakoida lapset. Mitä? Ei mitään. No ei. Tai no joo. Ei kannata. Et sä tää tupakoi vai? En mä niin sanon. Muuten kyllä kielläkään. No ei vaan, en mä tupako. Hyi joku semmonen. Mitä sä teet? Mä enchanttasin mun tavaroita. Tai enchanttailen mun tavaroita. No armor challenge. Onks niillä hyvää kamaa? Katsotaanpa toi tiimi nopeasti. Niillä on J-fullit tuolla tiimillä. Ja sitten tuolla yhdellä ei oo mitään, kamaa se kuoli jo. Nice. Sinä vastaan 2 J-fullia. Toisella on puumekka ja toisella... En tiedä mikä. Kivimekka, okay. Mutta ei oo ensotte. Okei, okay. No sit mulla ei kauheen iso hätä pitää tulla. Kyllä sä voitat ne ihan helposti. Joo! Täpäällä Timu miekka ja Timu host. Ei oo kengät. Oi suppli lagi! Mä inhoan sitä, kun DM-alus tulee aina suppli. Nice. No niin, kato. Jitter-kompot. Oli HP. Puuttuu 3, koska se prallas, mutta ei se ois muuta ollut kuin yksi HP pois. Tää oli aika helppo voitto sulle. Vitsi, mikä kombo! Mä jittarasin sen kuolemaan. MP. No mut joo, GG, kiitti kun katsoitte, jos tykkäsitte, heittäkää tykkää ja tilatkaa kanavaa, se olisi seuraava video asti, kuitenkin vaikin, ciao!